nyt te olette valittanut meille. Oli kuulemma liian himmeätä, niin nyt on valoa. Kyllä. Sitten mulla oli valitettu, että miksi me käytetään tuulisuojia sisällä. Kyllä lähtee. Niin me otettiin nekin pois. Me ajattelin, että näytti siistille, mutta ei sitten. Mitä me on tänään tehdä? Me reagoidaan alfa meille. Cringe TikTokkeja. Cringe, unfunny. Siis ylipäätään ne on kaikki samaa genreä, ei oo hyviä alfa meille. Siis me katsotaan vaan alfa meille TikTokkeja. Niin, ne jotka väittää, että meillä on ideat loppu, niin... Paska. Let's start with the shit. Are men and women the same? No, they're not. Okay, is it far easier for women to have sex? Yes. So wouldn't it make sense that it's far easier for women to cheat? Yes, it's easier but we for have you- different reasons to. Yeah, but it does not change the fact that you still are cheating. The threshold for cheating for a woman is far less than a man because here's the thing. Women like to use male standards when it benefits them, but they also like to use female standards when it benefits them. In other words, you want to say, well, I'm not cheating because I didn't fuck anybody else. No. That's the male standard because for us, it's hard to get sex. Okay, For I see you, what you're however, it's easy. So you can't use a male metric of cheating when it's far easier for you to get sex. Yeah. Ihan vitusti sanoja. Mä oon kanssa samaa mieltä. Se meni ihan pään yli tää juttu. Siis ei se nyt ihan mennyt, mutta vähän liikaa. Turhan paljon ehkä sanoja. Mulla on tää pari sanaa. Sano vaan. Siinä. Mennään seuraavaan. Mun mielestä toi kertoo jo itsessään ihan tarpeeksi. Niin kun ton kuuntelee kerran läpi ja ajattelee, niin sitä vaan miettii, mitä vittua mä just kuuntelin. Mennään seuraavaan. Niin pitää ottaa tosi. Mennään siihen kolmanteen. Follow to become a nice guy. Ei helvetti. Siis Mikä on teidän kysymys tässä? Siis musta tuntuu, itse asiassa toi on hyvä, mihin tää 3 tapaa. Crush her ego. 3 tapaa tuhota hänen ego. Pau. Huomioon etsin, this is not nice. No. Tää ei oo Tää ei oo mukavaa. Tää ei oo mukavasti tehty. Tää on oikeesti, tää on ilkeetä. Kuinka olla alfa suhteessa? Nyt me opitaan se, että Take notes. nyt me opitaan se, että miten me voidaan päättää se kaapin paikka. Jep. Mitenkä me saadaan siihen oikeus päättää, että missä on kaappi. Let's see. Laitas mitä? Sääntöjä. Ei missään nimessä juhlita yksin. Ei mies kavereita. Ei. Niin, Huonekaan kavereita. ei mies kavereita. Ei vastata soittoihin tai tekstiviesteihin. In a time, niinku... Oon valmiina lähteen heti, jos se rikkoo näitä sääntöjä. Ei kotiin olemista liian myöhään. Jep. Pidä häntä sinun pikkuprinsessana ulkona ja sisällä sinun pienenä lutkana. In the bedroom. In the bedroom, treat her like a little slut. In the bedroom. Yeah. Like a slut. Never hit her outside the bedroom. Siis kyllä. Älkää lyökö ulkona. Jos on ihmisiä, niin älkää lyökö, mutta se on ihan fine muu. No se mä veikkaan, että toi tarkoitatte niinku itse intiimiin hetkeen viittauksena, mutta vitu in the bedroom, toi nyt saa sellainen follow to unlock your full potential as a man. Let's see what Aateli has to say. Aateli. The king moves one square at a time, and the queen can just zip across the board, right? So you're here in Miami, you're partying in Miami. You see all these chicks on a boat. For the man to get on that boat, it's one square at a time. He has to get a good job, he has to get his taxes right, he has to find a way to leverage credit, he has to meet the guy who sells the boats, he has to go through all this shit stage by stage by stage to finally pull off being on that yacht and having that yacht at the age of 56. A chick, what does she need? Left fillers? Zip on. She's straight on. That's the difference between the king and the queen. But although the king is slower than the queen, he's the most important piece. The king can't die. The queen can die. Sometimes you're gonna be looking at a position and go, this is fucked up. The only way out of this is to sacrifice her. Do you Sometimes you're gonna be looking at a position and go, this is fucked up. The only way out of this is to sacrifice her. Ihan out of nowhere. This is fucked up. The only way to get out of this is fucking to sacrifice that bitch. Sacrifice that bitch, okay? Roviolle.
Roviolle. Roviolle. Siis, Ei ole muuta vaihtoehtoa. no siis kyllähän tää nyt periaatteessa niinku pitää pointtiinsa, että nyt mietitään niinku 20 vuoden päästä, kun me ollaan tehty näillä tube-videoilla ihan vitusti massia. Big money. Big money. Ja siitä puheen ollen me ei ikinä voida saada sitä rahaa, ellei tilakkaa. Niin. Se on ilmasta. Se ei maksa mitään. Eikä tämänkään videon katsominen, sen takia me tehdään tää video. Tää ei maksa mitään. Niin, meillä ei ole rahaa myöskään tällä hetkellä. Ei maksa tykkääminenkään. Niin siinä kohtaa, kun se parikymmentä vuotta on mennyt. Ja me ollaan viimeinkin tehty ihan vitusti rahaa tällä YouTubella. Kaikki on big bucks, big yachts, isoja jahteja. Big yachts. Niin siinä kohtaa sä voit käydä hakemaan sen ala-astelaisen tytön sinne heti sun kyytiin, eikä sen tarvitse tehdä töitä päivääkään. Joo. Sulla on erilaiset nämä sun videot tästä YouTubesta. Joo, siis mitä? Ei, jatketaan. Joo. Do you really believe in your mind that your guy friends don't want to hook up with you? No, they definitely do. A couple of them have told us. We just see them as friends. This is okay, and this is the message that I will portray to the guy best friends. Again, they will always see you as friends because you're always relying upon them and you're always there just as the friend. You're always a shoulder to cry on. If she breaks up with her dude and she's calling you to cry to you, don't answer the phone. Don't answer the phone, or else you'll always be the guy best friend. She's using you Anna sen itkeä. because you're needy, because you have that urge to talk to a female, and that's the only chance you have at talking You to have the urge to talk to a female. Siis, Mun lemppari on tässä. Toi taulu, missä lukee Don't be a cock, bitch. Cook. Miten toi cook? Ei se oo cock, vaan cook. onko se cooksin? Don't be a cook, bitch. Don't be a cook, bitch. Se on tossa pointtiinsa. On, niinku, nyt tässä on niinku kerrankin oikeasti sellainen pointti, että niinku, tee naiselle selväksi se, mitä sä haluat, niin ainakaan sä et jää roikkuun tyhjän päälle. Niin. Mut sitten niinku, kyllähän sun kannattaa vastaa siihen puhelimeen siinä kohtaa, kun se nainen eroaa, koska se meinaa sitä, että sä pääset pukille. Silloin se chanssi. Niin silloin on se chanssi päästä pukille. Seuraava. Niinku, joo, seuraava. Walking past a group of women. Part 2. Remember on part 1 when I told y'all, when you see a group of women out and you walk past them, don't drop your head and look at your phone. This is what you do. I told you to single one of them out. This is the one that you single out. If you're confident enough, you single out whichever one you want. But if you struggling with confidence that day, this is what you do, bro. You single out the ugliest one. If you struggling with confidence that day, this is what you do, bro. You single out the ugliest one. By now you should. This is what you do, bro. If you struggling with confidence that day, this is what you do, bro. Miksi sä isket mua? This is what you do, bro. Se on too smooth toi huuli, vittu, ei helvetti, ei tuolla päälle vittu pysty. Ei saatana, luen kiitos, mä oon varattu, mulla ei ole mitään mahkuja näillä nykykentillä, kun tällä teet jälkeen opettamassa. Ei helvetti. Tän takia mä oon rinkkuun järkeä, ei mitään mahdollisuuksia. Niin, koska tää jätkä tuli, voi vittu. Ei no chances, kato tätä. Se ei laittanut sitä päätä alas ja päättänyt vaan, että okei, nyt tos menee 4 mäkkärin menu testaa ja ohitte, niin mä nyt en päätä valkkaa niistä yhtä, ketä mä haluan käydä laittamassa. Jatketaan. Näitä sillä julkiin kuule näyttävä. To make eye contact and to speak to an ugly woman. You feel me? When you single her out and say, hey, how you doing? And keep it moving, all her pretty homegirls gonna look at her like, damn, we ain't used to that. Usually people speak to us. We the ones that men usually hit on. You know what I'm saying? Puhuu sille rumalle. So they gonna like you even more because they wonder, damn, he like her more than me. This shit should not be free, bro. Y'all hit that follow. Niinpä, tässä pitäisi maksaa. Mulla on pakko tilata tästä hyvästä. Siis... Pakko painaa tilausnappia. Välillä teki pau. Eli siis nyt käytettiin käänteispsykologiaa. No, vitu fiksu. Eli periaatteessa käytetään vaan niiden naisten mustasukkaisuutta hyväksi. Tää on se tyyppi, joka on lapsena, kun mennyt äidiltä kysyä, että saanko mä karkkia. Se ei kysy, että saanko mä karkkia, vaan se kysyy, että kumman näistä karkeista mä saan. Toi on kyllä se jätkä. Toi on kyllä se jätkä. Brutaali kaveri. On ihan... Itse varma. Sai muuten varmasti lapsena sen karki. Ja se oli se lip bite. Se lippa, se heitti sen vielä siihen sen mutsille. Mä oon ihan valmis. Otetaan vielä kerran tähän. Joo, ton se heitti siihen mutsillensa. Ei saada. Mutsillensa. Niin heitti. Mutsi. Mutsi Kumman karkin mä saan. Nimenomaan.
Jatketaan. Mikä tää video tässä taustalla on? Hei. Tuntuu väärälle, kun joku toinen tekee se. Hei. Tehkää musta sigmaili. You got flirted with with my woman. Niin se oli with my woman. Mä luin, että siinä luki, että with my mother. You can flirt. Mä ajattelin, että tää on, että you can flirt. Mä en huomannut sitä, että you can flirt. Mä luulin, että oli you can flirt with a woman if she flirts back, she's yours. Mutta lukee, että jos sä flirttailet ei naisille, vaan naisille. Jos sä flirttailet mun naisille ja jos sä flirttailet takaisin, sä saat pitää sen. Ait. Toi on muuten hyvä pointti. Mutta mä en usko, että hän vastaa takaisin tällä kävelyllä. Okei. No niin, seuraava. Joo, naisen pitää olla lojaali kyllä joo. Mut siis miksi et sä flirttailla sen jätkän kanssa sitten, joka flirttailla jo naistes kanssa? Miksi emme mitään? Sä vedät sille jätkälle. Am I sexist? Yes. Why? Because of my experiences of the... Toi oli niin kovaa. Am I sexist? Yes. Onko se seksisti? Totta vitussa. Onko se seksisti? Kyllä. Am I sexist? Yes. Why? Because of my experiences of the world, I am a realist. I am absolutely and utterly a realist. And if you're a realist, you're sexist. I believe women are better at some things and men are better at some things. I do not believe we're equal and all the same and we can be interchanged. I believe that certain roles suit females and certain roles suit males. Ei lisättävää. Se riippuu niinku miten siis, sä otat niinku, ton. Siis niin, se niinku siis onko se silleen, että niinku, nyt tässä ehkä ymmärrettiin se tasa-arvo ehkä vähän väärin. En mä tiedä, se riippuu. En mä tiedä. No, mennään eteenpäin. Annetaan Anteli taat, eli ollaan nyt ihan rauhassa taas saatana. Seuraavaa. And certain roles suit males. Mä luulen, hei. Faija sanoo, älä tuu kotiin ennen kuin sulla on 30 €. Sitten mä tuun takaisin kotiin 30 vaimonkaan. Joo. Elatusmaksut tulee olemaan aika kalliit. Onko lisättävää? Onks tää niinku se, että yksi nainen on $1 arvoinen? Vai? En mä usko, tää vaan on niinku... Tää vaan nyt on niinku, et... Me voitais mennä lukeen itse asiassa nyt tästä, niin mennään lukee vähän Alpha Male Dailyn twiittauksia. Itse asiassa, totta. Hei, men on a mission. First they call you crazy, then they call you for advice. Täältä meidänkin kaverit tulee tekemään ja sanoo, että vittu tyhmät YouTube-videot, niin tulee sanoa, että hei. Mitä mun pitäisi tehdä? Mikä video mun pitäisi kuvaa? Me kerrotaan teille. Kuva video, missä sä oot vitusti 3 leipiä. Ja varastakaa kontenttia. Niin. That's what I've been doing. Why should I apologize for the monsters I have become? Monster I have become. Monster I have become. No one ever apologized for making me this way. In the deeps. Hei. Miksi mun pitäisi pyytää anteeksi sitä, millaiseksi monsteriksi mä oon tullut? Kukaan ei ikinä estänyt mua tulevaksi tänne. Siis mulle tulee vaan mieleen tästä nyt vitun Alpha Wolf TikTokit ja nää. Siis mulle tulee vaan mieleen nyt niinku... Sit totta kai tässä on yksi jokerimeemi. Hey, if you ever knock me down, you better kill me. Because when I get up, you are so fucking dead. Ei muuta, meillä on tänään molemmilla lippikset. Niin on, meillä on tänään molemmilla lippalakkipäivä. Niin on, meillä ei ole kertaakaan lippalakkikieltä videoissa.
Eikö on sulla ollut? On mulla ollut. Mulla on ollut 2 videossa oli paakki. Niitä ei varmaan tullut näin, niitä on laittanut. Niin, että ainakin siis itse jos joku mut ikinä tönäsee tai no niin, knockdown ei ole sama kuin knockout, niin jos joku mut nyt tönäsee tai kamppaa ikinä maahan, niin vittu mä ammun sitä. Olkaa niinku mä, alpha male. Mä kerron sulle jotain. No. Mä oon pahoillani. Sä et ymmärrä mun tasoista ajattelua. Sanois mä olkaa pahoillani. Niin, että mä olen pahoillani. Niin, I'm sorry. Follow Alpha Male Daily 2 on TikTok for becoming an alpha. Becoming alpha. Women chase bags, purses, real men chase money, millionaires and success. Girl, I hate women and my mom. I'm so smegma. Mikä on totuus? Block me from WhatsApp today? Okay, get ready to search me on Google later. I'm sad, but I smile. That's my life. Miten tää nyt liittyy siihen alfa? Eikö se alfa meilinä olla sitä, että mulla ei vittu mitään tunteita? Mä en tunne surua, mä en tunne iloa. Mä tunnen pelkästään menestyksen mun suonissa. 20 tonnia päivässä. Se on se mitä mä haluan. Naiset en tarvitse. Pelkästään masturbaatiota ja pornoa. Mä en tarvi naisia mihinkään. Ne on vaan hidaste. Brasserikin on nykyään ilmanen tän kuukauden ajan. That's my life. That's my... Am I normal? No. Do I have anything to lose? No. Am I crazy? Motherfucker? Yes! Okei. Okay. No. Oliko siinä tarpeeksi? Ehkä siinä oli tarpeeksi alfa meille ja tällä erää. Jep. Jos te haluatte olla beettoja niin kuin mä ja Nikke, niin... Hei, liittykää Beta-klubia ja käykää tilaamassa meidän kanava. Ai joo. Ei vaan, jos te haluatte olla alfoja, niin tilakaa meidän kanava, subscribe. Jep. Kiitos kun olitte täällä. Nähdään 2 viikon päästä perjantaina. Heipä hei! Peace.